No niin, päivää taas. Se on Kalpa täällä jälleen ja jatkuu. Sama mappi kuin viime videossa, ne on pommilla jo. Eikä ne on vaan saa kusee samat sulivi ottamassa pari keksiä, niin mä keksin takaisin tähän vielä. Sama matchi, mikä viime videossa oli. Tai nyt sama mappi, mutta eri matchi. Mä oon pommi kyllä päässyt oikeastaan pommille, kun on saanut pommi pläntättyä. Että mä oon kyllä paska homma, mä vaan jäljessä nyt. Varmaan kyllä saakko pommia edes. Pitäkö nyt purkaa joku sitä vittu pommia? Minä en kerkii purkettaa pommia nyt. Kerkesi, jes! Vittu tämä on kova pelaaja, huhhuh. MVP sitä pelasti pommi, huhhuh. Minä on vieläkin tullaan, mä tunnin koko mulla keksiä suussa. Kaura keksiä, mistä söin, niin... On ikään, että kaikki hampaavelit ihan tänne keksiä. Tällä klapaa keksit suussa niinku... Pistää äijä pataa. Tulee ylhätäpä äijä. Minkä se ei katoos? Okei. Okay. Tämä on vähän huono kuulkuvan defenderi, mä tässä tykkään, koska jos ne ei pääsi hyökkäämään, saa yhtään tappoa. Tapoin planterin, tosi hyvä, täydellinen. Mitä pään tästä kaasi P, kun mä en nousi siellä enää. No kyllä tuon talon kettonu vähän tuntumaan huono homma kyllä. Noin hyvä. Ensimmäinen valtaja saatu. Pommi purettu, jes. Tätä tosi hyvä lähtö tämä mappi taas. Ja ne ei oikeesti hyökkää. Mä tykkään, kun ne, niitä yrittää hyökätä, että... Tämä ei mene ihan kämpimiksi tämä matsi. Mikähän tuo oli, mikä tuli päälle. Talo sorttuu äkkiä helvettiin. Tämä ottaa vähän takapakkia ja... eikö ei se sorttu? Eikö sorttu he nytte? Siinä alle jos jää niin kuolee. Joten varmaan yritä kettää kuolee jos jää talo alle. Kaikissa peissä ei välttämättä edes tuohon kuoli. No niin, voitteko nyt hyökätä? Ja mä oon tylsä, että ne ei oikeesti hyökkää. Kaikki ottaa sipuun tahalle ja tulee kämppimään. Hienosti tappaa omaa hyvää työtä. Vähän lakasut tuossa äänet. Jäät ruutu paikalleen samalla myös. Tosi hyvin tuo oma tuolla... Nyt on klearanta kulmia tuolta viholliseen tai pesiin. Saatan kyllä kuolla tähän, mutta... Lähetäänpä pois, kun tuo sipuun valo näkyy tuolla. Mä ottan savuja tuonne, hämätään niiden liikkeitä. Kiusan teko, vittu! Hyvä granaatti oli tuo vihulta, suoraan naama. Moni tuli melkein naamaan tuo. Kiinta assisti kelpaa aina. Ollaan alettu tappamaan vihollista. Voi olla ylpeä. En nyt uskaltunut puskea, koska... Tässä on niin paljon sipuja. Ja mä haluan muutenkaan niinku... Mä en kannusta ketään kämppimään niinku niitten spafnia. Että ne pääse hyökkää. Mä antan sen mieluun mahdollisuuden, että ne tulis tänne. En olis näin itekään näin. Tämä on ihan maksimi, mihin mä haluaisin mennä periaatteessa. Tulee ottaa sipuun, tippuu... Kopterista omia tippuu. Nyt tuo haio tuo kopteri tuohon. Elä päälle tulee! Elä tule päälle! Hyi saamari! Mä sääkin, että mä kuolen. Tuohonkin alle kun jäät, niin se on henki pois. Joo, nyt tämä meni tähän tämän matsi. En voi tehdä juuri mittaa täällä. Pitää ottaa vaan suicidia tähän, ottaa tosi peri, jos sulla on tosi peri paikkoja auki vielä. Tämä on tosi niinku ärsyttävä. Oho, sehän meni hyvin taas. Täällä vielä tankki kämppii, siput kämppii tuolle. Mä vähän yksi synti, onko oma tiimi ei pääse, ne kaikki ottaa sitten tuo snippuun. Mä ihmettelin, että miten se on mahdollista. Ne jäi tuonne kämppimään. Mitä hyötyä siitä ne jäi tuonne snipun kanssa kämppimään? Ne tuli Rockaway Transmission, se on hyvä mappi. Itse tykkään siitä. Niinku ens mappina. Olen kohta panoksia täällä. Nyt on vielä joku sipu mulla kylkkeen. Laitetaanpa savu tuohon. Just oma tuli eteen. Nyt tuli mortali, lähettää helvettiin. Ei mortali, kun mortar. Laitetaanpa joku sandomisavu tuonne. Tuolla on piikkoni, okei. Näin kaukaa kun nyt ampon, niin ei. Varmaan lipaisi tästä stoppamaan äijä vaikka osuus.
tuonne tulee hyvä, tuonne tulee vielä tuon spiikko, niin, niin se squadi tulee tuonne hyvä. Menen sinne niinku soololemmaan. Ammutti tosta, ei ammuttu muualta, joo nyt kusin tuo. Ei nyt haittaa, mä voisin ottaa sipuun tähän kohtaan, jos mä voin ampua sipuulla. Tässä on varmaan slotti, että voi olla 5 maksimissaan. Hitto, onko se äijä nyt pääs läpi? Minun takia, tuli vähän kyllä kusinen homma. Mä tätä spawnista ottaisin kiinni. Ei vittu takaisin, mutta se ei kuollu, se meni pommille nyt. Omat niinku ei tajua yhtään mitään, tosi mun tappaa, joka meni tuonne pommille. Nuin pelistä on kiinni, kun yhden taistukaisin niitä, ne pärtäis pommiin sitten sen takia. No meitä väkkiä, kukaan ei mene purkamaan sitä. Mitä helvettiä nyt? Miksi kukaan ei pura sitä pommia? No se ei sinne pääse enää, ellei oman pura sitä heti. No toinenkin pommi heti on tuolla niinku pläntetty. No, onneksi se purettiin yks ees. Mä halusin jostain HP:ta saa vähän. Hyvä mappi on päättyy kohta, mä ei ollut hyvää matsi. Se meni ohi, mutta olikin tosi vaikea laukas ylipäätänsä. Voitteko nyt hyökätä? Lapa haluaa niinku verta. Ikejää kyyneleitä. Tiekä kauks pitää nostaa tähtää, mä muista yhtäkään puluin kauaks. Mulla on muutenkin sitä tämän peikko tähtää. Mä saat yrittää ampua, mutta mä en varmaan saa yhtään tappuluin kaukkaa. Tosi kaukana nuo äijät. Mä saa nyt bullet oppi muistaa tämän snipun, mä en muista yhtään. Ja mikään se olisi. Okei, tuon sipulla normaali tuommoinen, että assist codekin yltää, mutta tuon keskiruumiiseen, niin kun viimeistelee se, mutta se on ihan hyvä silti. Tuo 2 palkki tulla perälle. Ei niinku lähelläkään mene nuo kuliit. Missä vois olla niinku tappo. Joo. Tuli vihollinen päälle. Tankki yritti mua tappaa, hienoa. Mikä tuo oli? Joku jeepi, vai mikä sitä tuli? No mitä mä soin yhtä, mä soin hitparkin saa, mutta mä soin tappaa eikä mittaa sitä, vaikka se äijä kuoli. No niin hyvä. Tää käy se pistooli, se toimii aina. Mitä? Sitä on mun 2 niinku helppo ohi. Ja siitä helppo ohi, hyvä. Hyvä klapaa. Omaa pelasti. Mä pääsin varmaan muutenkin sanoa tapettua kyllä, mutta... Ne oli siitä. Ihan ansaitusti lähti henki. Hän tulee nyt kyleessä kiukkuja. Sain tuossa pari osuva, mutta... Ylipäätään kun miettii tuosta sipuutusta, niin menee kaikki tavallaan ohi. Tai katsotaanko tästä niinku sipuutuksesta nakkaan mallia. Kymmenen keittiä, mappi päättyy, joo. Hyvin yritti vielä puskea tää loppu, mutta ei riitä, niin ei riitä, ei voi mitään. Kyllä joku äijä täällä veessä taittaa olla. Mitä sä teet? Hahaha, mitä tapahtui, klapaa? Mitä mä tein? Mä otin piikkoni kesken taistelun kätteen. Hahaha. Sillä ei voi tappaa vihollista, harmi vaan. Joo, se oli semmonen nyt niinku... No voitto on voitto taas, en mä nyt valita, mutta... Tilastot nyt tässä ei kerrottu koko totuutta taas. Olisi voinut olla kyllä tuolla toppina. Olisi sanonut pari hedua, niin olisi ollut toppina tuolla. Jos ampuu hedun tarpeeksi kaukaa, sitä saa niinku pistetä sen metrimäärän mukaan lisäksi, tapon lisäksi. Okei, ensi maalaisissa en oo sniperi. En halua edes olla sniperi, ei tunnu kivalle päätä. Mutta palataan kohta, kun tämä taas mappi jatkuu. Jos täällä ei kaikki lähde pois, päätä alkaa vähän nyt pelaajia. No ihan hyvä määrä, ei oo liikaa.
Joo, jatkuu tuon Defenderiin, niin voisin palaa melkein sniperi. Se on tosi tylsä mappi, jos ne ei hyökkää. Vaikka miten siellä puhulla osuukaan niinku yhtään. Ja ollaan nyt kiväärimets, koska jos ei pääse tuota spammista pois, niin mä en voi millään tappaa tyyliin kuin tällä kiväärillä järkevästi. Joo, kato ottaa hyökkää, kun ne hyökkää uutella ainakin. Mitä ihmettä? Se valuutu mun äijäkoja alaspäin. Joo, se meni helppo tappo, meni niinku vaikeen näköiseksi heti. Mutta joo, ei semmonen tappo, mä saan sipeen slotiin tosta ekana hyvää. Niillä on tankki totta kai myös tuolla. Ne ei vaan näköjään ole vielä tankilla tullut eteenpäin hirveästi, täällä on äijä täällä. No just! Että on periaatteessa niin helppo ollut, mitä se näytti tuolla aukassa, se äijä heti ikku tuolle. Ja tää on helppo tappo. Helppo tappo. Tämä jäin kiinni. Mä oon vaan se aukeilla, mutta mä yritän haastaa, että mä edes niin tylsää tämä. Se oli kuollut ruumissa valuu tuonne. Ja niin, sipu tämmönen aika tylsää loppupeleissä, niin että on ihan saakeli aggressiivinen. Niinku, että tylsää nimittäin just kahtoa. Niin miten mä en muihin osunut? Oli pari helppoa missiä tossa. Kolmas helppo missi. Noin, pari tappoa, hyvää hyvää. Tuo haastakaa, haastakaa vaan, täällä on niinku tämmönen hurrikaani vastassa. No, juu. Se tulee uudestaan, mä tiiän. No pitäis niinku osua helposti nuo kudit. Ne ei vaan nyt osu minulla yhtään. Mä niinku normaalisti ota aika tarkasti ottaisin nuo pois. Mä ajattelin, että tässä semmonen 600 tuntia maapallon varmaan niistä 400 sipulla oikeesti. Kannattaa pysyä tähän piikkuun. Mun tuntuu nyt ottaa, että nuo healit tulee takaisin. Mä en halua piikata, koska mä vaan sotti muuten. No mihin helvettiin se kuti lenti? Nyt mennään. Järjetä. Aha. Aha. Elevää. Kaikki väli sitten ohi, onneksi oma defuussa ei tarvii itse mennä tuonne purkamaan. Ne eivät tokaisi tänne päälle. Tämä mappi on yksi kovin kauan kestä. Vaikka tuollakin Defenderia tylyssä ehkä olekin kahton, niin jos saa ihan hyvin silti jotta aikaiseksi. Mä tuolla äijä tuolla. Tuolla oli äijä, mutta se ammui ruumista sitten kaiken lisäksi yleensä. Se oli väärä jätkä. Ui vittu, tulee mortalia, joo. Se on outoja, että kaikki jos mä tuohon jään. Inahtaa, tulee semmonen pamaus vaan. Okei. Ui, vitsi just ammut tuota kyleistä, kun sipulla olisi yrittää haastaa sitä kohta. Mutta mistä mä tekisin ampua sitä, tuolla se on. Just meni piiloon. Miksi mun panokset ei mene mihin mä haluan? Nyt tuli tankki eteen, kivaa. Ei. Ihan paremmin kuin pysymyksessä lähitaistelussa. Se äijä nyt on. Mä ärsyttää tämmönen juttu tässä, että se valluu tuo äijä koen pois. Tässä joka kuti meni nyt osui, mutta no sain tapoon omaa viimeistä, niin se on tankkinen takana. No niin, ihan nyt oli aiheesta lähty. Miten mulla 11 tappoa? No ihan jees. Eniten kun oli niinku pelistää mulla tappoja. Vaikka mä mun niinku puolet kudesta ohi. On silleen hauska. Mä hyppään tahalleen täältä. Kuolin tähän kyllä ilmaa jo. Olipa lähellä, en ihan kuollut, mutta... Ui vittu, nyt kuoli. En kuollut. Haha, mitä se äijä teki? Tuo meni ihan niinku paniikki, joku nyppä varmaan. Mä on tässä, kun ne hyökkää aika paljon tuolta. Mulla ei oo hiiliä ja hirveesti mä tässä oota hetki. Tässä yrittää nyt niinku... Ampumis on semmonen rauhallisuus, kun tänne sipuuttelee, niin ei saa yhtään hätiköä. Tässä niinku oikeesti rauhassa pistäisi kutiin.
sekä tulee niinku hätikauden räiskä, niinku mä teen, että nyt mä kuolen tähän. Mua tulee kunnolla päälle. Tää vetää granaattia ton. Vähän vastinetta. Se oli hieno quickscope siitä. Ja sitten kuoli. Mun äijäli tulee saakeli. Saamet vii päälle, mun äijä. Hieno. Ja se äijä nyt pääsee rauhassa. Ei, en kannata kaumaa ei haittaa, missä mä ite nyt oon. Tankki nyt mä oon kuollut. Se oli hieno. Nouskoppi meni niinku ohi. Tää väännät tänne piiloon. Tuo tankki on niinku mistä mä tykkään. Terve. Ja taas näettekö, klapa ampuu kaikki ohi. No panokset. Hei, eikö tuolta ampukii? Ja nyt plänttäis tuon pommin. Äijä kämppii siinä. Meidän tiimi on ihan sekaisin. Toivon mukaan nyt pääsis tästä eteenpäin. Koska niinku tilanne on se, että mä kuulen spafnii. No en ihan, mutta nyt ne pääs tästä eteenpäin. Täältä tänne piikkoni. Mä huono, kun ne yhtäkkiä niinku puski noin paljon, että mä en pääse spawnista edes pois. Tosi kiva, että ne pääsee eteenpäin, niin näette pitempään tämä mappa, kun tän nyt ootte nähnyt tämän ekaa pommipaikan. Tuo on kanto, tuo ei oo äijä. Joo. Mä saattelin tässä vaan niinku olla kuolemaan asti varmaan. Mä tuoksen karkkuu ehkä kuitenkin. Mä kyllä kuollut tähän, mä tiedän sen. Joo. Hyvä, että jäänyt ton jeepi alle. Tämä on toinen paikka, hyökkäilevä vähän helpompi. Tämä ei oo niinkin vaan siinä puuttaa. Mä oon silti siinä puuttaa edellä. Varmaan koko mappi aina on siinä puutessa. Mä tämän saalittavasti osua johonkin. Meidän squadi on vähän huonosti. Tähän ei kannata jää, kun se, no, se kuoli, se, mä en tiesin tuo jo. Tämä spawnista sitten, mennään täältä kaukaa. Mä en se nyt kiire oo. Muuten nyt on sipuja, tarvi olla etulinjassa, kun tulee hyökkäämässä. Mutta liittää sipuja, tämä on sitä keskilinjassa tyyliin. Ei tulla kuitenkaan kämppiä saa spawnin perälle. Meni pommille. No voi vittu tuo granaatti nyy. Mikä se nyt äijä katos? No siinähän se on. Melkein kuoli. Hyvin ampui, kun on jätkä kyllä. Tosi hyvin. Mä otan tämän niinku tänne. Tämä siis pallastaa kartasta kaikki, tässä juoksee viholliset. No sit tiipi saa tuosta vähän hyötyä. Tulee toinen jeppi. Oho! Oh, mitä vittua näittekö? Molemmat ammui jeepi. Liikkuvasta jeepistä molemmat tapoi vaan sotilla. Just! Joo, semmonen. Nyt oli kyllä oikeesti nätti. Oli myös kyllä tuuria. Ei niinku noita. Muita ei niinku joka päivä näe tuommosia tappuja. Kuka mä räiskii? Mistä? Ammu mua tuolta jostain. En mä näe missä se on se äijä. Tulee tankki vielä päälle. Tää laittaa tänne piikkoon tänne jonnekin. Jomat voi syntyä tähän sitten squadilaiset. Näyttää, että ne taas pääsi puskemaan yhtään, joka on vähän sääli. Oho, se oli hyvä, hyvin ammut oikeesti tuo tankilta, tosi hyvin. Yritin tuo korjaaja ampua tosta, kyllä kypää. Sitä tankki aika hyvin niinku snipeitti tarkasti, mulla kyllä tosta itelle kivan pää ja kaule. Se oli hieno niinku niittaus kyllä. Aha, just kuoli. Ja sitä tappaa toisenkin. Hyvin veti tuo omaa sipu kaks tappoa siltä. Tuo aala on niinku viritetty pommi. En tiedä miten se meni taakse päässy koko tiimi. Tai niinku plänttää ja en ymmärrä yhtään. No, saa hienon täkin tuolle, mutta ei toinen ukko kimpussa. Motion sensor assist tuli sieltä. Niinku niinku jäi mun siihen tutkaan paljastu. Nyt en saa tosi hyvin, mutta mä tänne spafniin syntymään.
Ja saa nyt molemmat niinku yhtäkkiä pläntettyä. Se on jännä, että niinku yks pääsi tonne taakse ja meidän kotiimi hajoo siihen käytännössä. Niinku rippas kotiimi. Puolustus petti saman tien, kun joku pääsi taakse. On tosi niinku outo tässä pelissä. No ei, se on sun kiva saada tuo tappo. Tankki on kyllä peristä, mun ammuttaa joku apuolilta nyt. Base lost joo. Tulee kolmas toka vika pommipaikka. Mä aika pitkä mappista menee viimeiseen. Mistä ne nyt räiskii? Mä en nyt jään tähän. Mä en lähtä sitä kyllä mihinkään pois. Se on varma. Mä en osu yhtä kaukolaukusta tässä videolla. Kaikki on lopussa lähilaukauksia. Mä en osaa kauaksi ampaa enää yhtään. Otan tähän tämän motion sensorin. En lähde hyökkäämään. Mä jään tähän. Mä kuolen tähän tai... En. Selviin. Mä sanon, että sä niinku etulinen saa tappaa, mä jaksaa tuonne spawniin josta enää. Tuonne kuitenkin niin pitkään, kun alas mennä kämppimään. Hieno täki, tosi hyvää. No miten nyt tuo meni ohi tuo kutiin? Kaksi tappoa. En oo saanut kuin yhden vaikka, mutta kun tuo oli ilmanen tuo. Ilmaisen kulin missasin sinne. Nyt tulee tankki, joo nyt ollaan kaikki kuoltu. Antakaa armoa, mä yksin tänne toiselle puolelle nyt. Joo, voisin mennä täältä vielä niitä spawniin tai sipulle. Tuleka tollekin pääse, mutta ei halua mennä sinne. Hyvin pysähtyy sitä ajan keskelle. Tankkia korjattaan. Eestä nyt saakelissa räjähti hyvää. Tätä omaa yritti tehdä. Kyllä ampuu. Ei. Mitä mä näin sitä aijää? Mä ammuin sipulla, mutta se ei ampunut se mun sipuun. Tiedättekö minkä takia se ei ampunut? Niin mä hain samaan aikaan painoa, niin se ei ampunut se sipuun. Okei, sitten. Olis kiva olla vielä täällä. Harpikö mä oon laittanut piikkoon? Ja vittokö mä en tajunnut. No se on aivan omakin kuli tuohon. Mennään nyt tänne alas sitten, ei oo muuta vaihtoehtoa. Ois kiva saa kaukolaukauksen. Mä olisin niissä ollut tosi hyvää kaukolaukauksessa. Tosi mulla on kyllä se huonompi tähtää joo, mutta ei se mikä tekosyy oo. Miten tuokin kuti meni ihan 100 metriä ohi? Ammuko mä liian ylös? Varmaan. Taas! Ei oo todellista! Mitä sä teet, Klapa? Mitä helvettiä sä teet? Ei oo totta! Näittekö? Pää näkyy, mutta minä en saa tappaa. Mä mun kaikki ylinellä. Ne meni kaikki oikeesti yli ne kudit. Ihan hyvä, että tappaa, mutta kiitoksia. Minä voisin kuulla pari kertaa nyt vielä muutenkin kostoks. Oho. Se joku oli sinne. Osuu. No osuuhan se kerran. Se ei tule mulle kiljaa sitten vaikka joku tappaa sen. Tai ei tule sitä tappoa mulle sinne. Tälläkin on äijä täällä jossain päällä. Laitetaan tämän sensorin taas. Ammuin kaivurin tuohon puomiin. Hieno. Mä menen suuntaamaan tätä aineet yrittää sivustolle. Mun on pakko mennä tänne. On pari jätkää. Miten mä nyt pääsin nopeasti perään? Tuolla takanakin on vihollinen. Joku kuoli hyvää. Täällä on lisää vihollisia takana. Mut saa niinku kupolin päällä. Pitäis mekin tätä kiertää kaukaa. Mä en tiedä, että ne ei hyppää kuitenkaan. Voinko tässä sinut kiertää täältä? Kiinnolla mä täällä mapissa ollut täällä. Kiitoksia, vei tapoon, mutta se on voi voi. Ei! Just äijä liikahti. Hyvä pommi on purettu pääasia. On taas tosi kaukana tästä sodasta. Pitikin lähteä tonne hunttaamaan yhtä äijää luin kauaksi. Tankki tullo tuo huono. Aalla on pommi. Tankki ampuu minua, hieno. Ei.
Onneksi jää paikalle joku nyyppä. Ei! Ei mä mulla liian korkealle, kun mä nyt osaan näe, että mä mulla liian korkealle. Taas. No koeks ne on kulit on ilmassa? Miks mä osun ilmassa laukauksiin? Mä en ymmärrä. Mun sivussa ukkoja tiiä, mutta mä oon pakko saanut alas tuolta. Ei. Ei. Okei. Okay. Ja ei. Mutta en mä sää mitä mä ammun täällä. Mä taas ohkoja yritä tappaa. Ja sitten ite kuole. Miten mulla on 31 tappoa? Tuolla ampumisella 31 tappoa. No en mä sitä nyt kun... Pahaks kappista, mutta en totki vaan, että mä... Oikos tää munui huonosti? Ei. Oli hyvää kylkimyyryä, niin tuo kylkimyyry. No sit tämä mun kaikki ohi. Tos ilmasta riistää, mutta eihän se klapaalle maistu. Klapa on niinku kasvissyöjä. Kaks tää kätty. Kilpi ajotti kilven sieltä. Nyt mä oon saa... En miten päällä objektiiveitä, kun mä oon sivussa. Mä oon vaan esteen pääsy tonne pommipaikalle. Hieno. Ei sitä pääsy, mutta... Pääsin kaksi. Mä oon tullut teitä kaikkia voi tuhota tuota, mutta... Voisi nyt aina yhden pysäyttää, kaksi tulee päälle. Mä oon ihan valoissa täällä. Joku sitten mä autosin puolella ampua jostain. Mä en tiedä, se ampuu jostain täältä, mutta mistä täältä? Tuolla se oli. Mä näin sen vilahti tuolla. Mitä? No nyt se kuoli ja Hedu oli vaikka ampunut päähän. Miks se yrittää mukaan ampua tuolta? Mä en näe sitä, missä se on se äijä. Ne pääs eteenpäin, mä olin tavallaan takana. Aika hauska tilanne. Miten puolusta pommia, koska mä oon täällä kaukana. No se oma tiimi ilmeisesti sipua pärjää, yhtä sipua niin se on sitten voi. Tuo nyt onko sitten tähän kyllä kuollut, mutta kimpussa on tankki, kun tämä on niinku... pahasti nyt kuseessa. Mä et mä elä missä ainakin yksi ampu tuolta. Terve. No ketoinko mä täällä kuitenkin vapaana, miksi mä haetan tätä pois? Mä oon kuitenkin täällä tosi niinku... Mut on nähty täällä, mä oon spotattu kartassa, kun mä oon mulle silleen se rie. Miksi mä oon täällä ampua kaikki? Yleensä mä oon haetan seti tätä normaalisti pois. No miten nyt tuo ei osuu? No nyt tuli joku hakemaan. Eikö? Lähtö pipodi ampui tuota sivusta, okei. Okay. Se saatiin muutama tappo, joo. Taas voi jostella, että... Ois voinut saa 5 tappoa enemmänkin helposti normaalipäivänä. Nyt joo, ne loppu tiketit kesken. Se saatiin tästä voitto. Vai saatiinko yksi jäljellä? Joo, voitto tuli hyvää. Tämä video sitten tässä näin. Näitte hyviä tilastoja. Mutta mestari on edelleenkään tyytyväinen. Mä en ole mihinkään tyytyväinen oikeesti. Vaikka olinkin 38-10 statsella. Meidän tiimin vissiin paras tappaja. Tuli vissiin tankki tuo. Joo. Mutta kiitoksia katsojille. Tämä jatkuu taas varmaan tämä mappi seuraavassa videossa, jos mä tässä jatkan suoraan, niin... Kiitoksia, laittakaa peukkua ja hei!